Eli tämä Torturen idea ei ole alun perin sun? Paolo, kun nämä on tosi moninaisia juttuja. Älä nyt selitä. Sä pöllit sen testiversio ja otit omiin nimiin. Sanoit haastattelussa ihan toisenlaisen kuvan. No, mutta eikö lehdissä ole kysymys siitä, että saadaan hyviä juttuja? Joo, mutta ei valheita. Mä kirjoitin susta jutun sen pelin keksijänä. Se menee kyllä arvo-osaston puolelle. Mä en tajua, mitä te oikeasti vauhkoatte. Ei koko Torture olisi edes ilman mua. Mitä sit, kun Mikko lukee ton jutun? Sen versio oli ihan täys raakille. Ei se varmaan edes muista sitä. Eli sä myönnät tämän Mikon olevan pelin keksijä? Okei. Mä vähän niin kuin kosiskelin sitä, jos me oltais lähdetty kimpas kehittää sitä peliä. Mutta sitä jävää ei kiinnostanut. Joten mitä se enää voi valittaa? Mä tein se yksin. Sä annat sille aika hyvän syyn vaatia korvauksia. No, onks herralla jotain muita ehtoja kuin että sua ei saa muksuksi sanoa? Oma huone. Ja vapaus tulla ja mennä miten vaan. No, tosiaan jo iso mies. Hyvinhän sä hoidit asian Katarinallakin. Kunhan mulla säilyy etuajo-oikeus suihkuun, niin tervetuloa. Kiitti. No, mikä sun mieli sai muuttuu? Isabella sai mut tajua, että tämä järjestely voisi olla hyväksi kullekin. Voisiko joku tulla leikkiin mukaan? No, kysäisepäs tuolta sun kämppikseltä. Mikä on kämppis? No, se on tää sun isovelis nyt. Se asuu täällä tästä lähtien. Jee! No, mitä leikitään? Autolla. Kiitos. Siis Peppi tuli eilen tapaamaan sua. No, mä luulen, että se kertoi sulle. Mä taisin unohtaa sanoa. Ei se vaan tarvii jonkun ulkopuolisen, jolle jutella. Ei mitään mut tapahtunut. No en mä sitä epäilykään, mutta kyllähän se kyrsi, että oma vaimo juoksentelee avautumassa mieluummin eksälleen, kun puhuu mulle. Ootte tekin saanut jotain sovittua, jos se kerta ilmoitti jäämänsä himaa Taikankaan. Mutta se ei tainnut tehdä sitä päätöstä kovin mielellään. Saitte kuitenkin sovittua. Ja mä tarjosin sille sitä spa-johtajuutta vaan, koska mä uskon, että Peppi on hyvä siinä. Täytyy mennä. Kai te tajutte, että ilman mua se koko idea olisi edelleen siellä Mikon pöytälaatikossa, ellei mä olisi tarttunut puikkoihin ja lähtenyt vetää sitä ylöspäin. Maksamalla Talelle ja Ronille hilui siitä, että koodas koko peli. No anteeksi, että tuo on sellainen toimitusjohtaja, mikä osaa vähän delegoida asioita. Tietääks Lasse tästä? Ei nämä hommat kuulu mitenkään Lassen toimenkuvaan. Eikö talousjohtajalle pitäisi kertoa, että firman menestys perustuu huijaukseen? No mä pyydän anteeksi ihan kamalasti, että mä oon nostanut Lassen pois sieltä routakedon orjuudesta. No, mutta kohta olette molemmat työttömiä. No, ihan hyvä. Hyvin sanottu. Voi olla ehkä, että mä oon mahdollisesti joskus saattanut vähän hypettää liikaa itteeni, mutta no, mitä meidän kannattaa tehdä tässä? Mä voin yrittää estää jutun menemistä painoon. Oman maineeni takia. Ja Lassen. No toi on hyvä aloittaa tosta. Ja mutta näin helpolla sä et tästä selviä. Sä selvität tämän asian Lasselle saman tien. Hitto, kun nää housut kiristää. No antaa kiristää. Noiden byysien takia sä pääst kohturistelemaan Sanniin, mistä ikin sä haluut. Joo, housullahan ne näistä hurmataankin. Mut hei, ainakin se pysi sua Facebookissa kaveriksi. No mä en tiedä, mitä mä olisit senkaan livenä. Mä aina mokaan, kun mä näen sen. Ehdota sille jotain kivaa tekemistä. Ois varmaan sun vuoro. Oot kerrankin mies. Mä sais kenkiä pois jalasta. Ka vaihtaa housut, ettei edes veri kiertäisi. Joo, mutta vaan silloin, kun sä et ole Sanninkaan. Muuten se veri ei tarvitse kiertää kuin yhdessä paikassa. Jaa. Ei kai mikään luovuteta. Mun isän suhteen. No ei tietenkään, kyllä me löydetään se. Kunhan löydettäis joku uusi johtolanka äidin päiväkirjoista. Joku vinkki Pekasta kävästä. Jompikumpi niistä on sun faija. Ja mä teen kaikkea, että mä löydän sen. Ihan kiva huone kyllä. Oot sä nyt ihan varma tästä? En todellakaan. Mutta jos mä tiedän, että sä oot Sannin kanssa, niin mä en usko, että sä lähtisit.
Mutta ainakin tähän saakka Isabella ja Faija on vaikuttanut ihan rennoilta. Eikä tää muuta meidän juttua mitenkään. Isabella kyseli, että minkäslaiset lakanat sä haluat. Ei mitään väliä. No, mä en kuitenkin kattoo sen kanssa, että se pääsee miettimästä. Mä en kertonut Eliakselle, että sä autat Laria. Kiitti. Miten se pärjäilee? No lähden se kadon nyt helppoa. Toivottavasti saa välissä kuntoon Fajansa kanssa. Ja toivottavasti sä kohtelet Eliasta paremmin kuin se. Mitäs te puhutte? Kunhan tässä vaan haastattelee vävyehdokasta. Oliko sun pakko alkaa heti kuulustelemaan? Ei tässä mitään. Laitaanko noin? Perusna se juttu. No eivät toimituksessa kauheasti ilahtuneet. Suostuvat siihen, että mä kirjoitan tilalle jotain muuta. No kyllä se jonkun story keksit. Jotta se ehtisi lehteen, mun pitäisi tehdä uusi haastattelu saman tien. Kai se on nyt jotain mielessä. Mitä? Joonatan ei ole ainoa, joka pyörittää meidän perheessä menestyvää bisnestä. Ehkä minä ja Moosen ei sovita ton tyylisen juttuun. Hei, äläs nyt. Trendikäs kahvila ja sen nuori johtaja. No eikä nyt pikku julkisuus sunkaan liiketoimintaa haittaa. Suostusit nyt. Mun toimittajaura päättyy ennen kuin alkoikaan, jos mä en saa tätä juttua aikaiseksi. Okei. Mut mä en sit pullistele ilman paitaa. No riittää, että oot ihan oma ittees. Peppi, Venä. Sun pitäisi olla töissä. Joo, mutta ensin halusin vähän kysellä siitä sun eilisestä merenrantakävelystä. Sä tiedät, sä menit tapaamaan Nikoa. Mä en halunnut, että sä käsität mitään väärin. No miten mä voin käsittää mitään, kun sä et puhu mulle, vaan meet mieluummin ekses hoiviin? Kun sä et kuuntele mua, enkä mä pysty puhumaan Heidillekään. Kyllähän mä nyt oon kuunnellut sua. Just kun mä olin pääsemässä eteenpäin mun uralla, niin sit sä torppaat kaiken. Ja vaan sen takia, että Niko sattuu olemaan se, joka tarjosi mulle sitä työtä. Tiedät varsin hyvin, että ajattelen aina perheen parasta. No silti sä menet joka päivä töihin. Tajuutko millaista on, kun elämä pyörii pelkän lapsen ympärillä? Mulla ei ole mitään muuta. Mäkö en mukaan osallistu taikahoitamiseen, niinkö? No sä teet parhaas silloin, kun sulle sopii. Mä oon kiinni tässä ihan koko ajan. Nyt kokeilla, miltä se tuntuu. Mun pitäis lähteä duuniin kohta. Valkaisupuolen muut mausteet löytyy tuolta kaapista sitten. Jos innostut oikein kunnolla kokkailemaan. Haluatko nyt jäädä vahtiin, että me varmasti osataan? Katsotte parempia kokkeja, kun mä olin Terejässä. Ei tuus nyt. Oliverkin meni jo tonne. No niin, sulla on avaimet ja... Joo, mene nyt vaan. Se on ihan tohkeissa, kun mä oon täällä. Huomaan. Mitä te muuten juttelitte aiemmin? Ei me mitään erikoista. Se vaan halusi varmistaa, että mä kohtelen sua hyvin. Meinaat sä tehdä niin kuin se pyysi? Pitäisikö meidänkin mennä tänään ulos? Tai mitä jos jätäis tänne? Kun kerran saadaan olla kahdestaan. Käy mulle. Oho, sullahan on vähän tyyli vaihtunut. Joo, tartti vähän uutta lukion varten. Janne sit antoi pari vinkkiä. Ihan kiva. Ehkä suhtautuisin kyllä vähän varauksella noihin Jannen neuvoihin. Ainakin noissa naisasioissa. Heidi. Oisko sul sitten ehkä jotain vähän parempia vinkkejä? Joo. Kun mä haluaisin pyytää tätä just Sannia ulos, mut mä en oikein tiedä, millaisista treffeistä tykkäis. No mun mielestä teidän kannattaisi tehdä jotain, mistä te molemmat tykkäätte. Kato, sit riittää jälkeenpäin juteltavaa. No mä en oikein tunne sitä vielä niin hyvin. Mutta me molemmat tykätään musasta. Sittenhän sä viet siihen johonkin keikalle.
Hei, meillä on muuten itelläkin tulossa tänne sellainen artisti. En tiedä, onko tää joku vähän tuntemattomampi. Uppoako yhtään? Siis tää on just täydellinen. Se tykkää just tällaisesta intimeiningistä. Noniin. Ei muuta kuin treffi kutsua vetämään. Sano nyt, että sä saat peruttua sen jutun. Sain. Löytyi onneksi toinen aihe. No hyvä. Mistä sä meinaat sit kirjoittaa? Jiristä ja Moosesta. Kiristää moista. Et sit yhtään muuta keksinyt vai? Olisit kiitollinen, että tilanne ratkesi näin. No joo, ihan sama. Hei, nyt pitää lopettaa. Oret, moi. Toivottavasti toi ei ollut asiakas, kun noin vakavaksi vetää. Ei, se oli itse asiassa Paula. Mitäs toimittaja? Iskeekö rimakauhu? Vai kertoiko se, koska meidän juttu tulee ulos? Itse asiassa meidän juttu ei tuu ulos. Miten niin ei? No, jostain syystä Paula nyt keksi, että sä haluukin kirjoittaa Jiristä ja Moosesta. Tää? Kahvikupitko muka kiinnostaa enemmän kuin menestyvä pelifirma? Siis ihan kaikella kunnioituksella Jirja kohtaan, mutta... No mun mielestä meidän kannattaa nyt keskittyä vaan siihen firman pyörittämiseen. Tehdään nyt rahaa sille, eikä nyt jaksa enää syyttää sitä Paulaa. No ketäs muutakaan? Mitä muuta lienee saanut päähänsä? Onpas sääli, että te ette päässeet sovintoon. No miten tässä voi sopia mitään, kun toinen valettelee päin naamaa? Peppi sanoi tarvinneensa Nikosta vaan juttuseuraa. Sitä sun ei ole varmaankaan syytä epäillä. No niin, että sinne vaan, jos oman mies ei kelpaa. No tän säkään kaikesta Pepille puhuu. Joskus sitä vaan kaipaa toisenlaista kuuntelijaa. Niin, ja uusia haasteita. Ja just kun mä olin päättänyt, että mun puolesta Peppi saa mennä johtamaan spaata. Tiedän. Peppi leppyy ihan varmasti. No parempi olisi. Me nyt voidaan tälleen riidellä. Moi. Peppi, mä en jaksa enää tapella. Oot sä varma? No mä sanoin jo Nikollekin, että mun puolesta se voi palkata vaikka sut saman tien johtamaan spaata. No kyllähän mä nyt ymmärrän, että elämä täällä käy välillä ahtaaksi, jos tarvit muutakin. No miten ne sun puheet siitä, että aika on liian pieni päivähoitoa? No eiköhän me ne työvuorot saada sovitettua. Mitäs sanot? Akku on lopussa. Onko sulla ture? Halutaanko me edes katsoa tää loppua? Ai sä et oikein tykännyt tästä. Sä näytit niin uppoutuneet, niin mä en viittinyt sanoa mitään. Olin varmaan nukahtamassa. Joo. Kyllä munkin ajatukset harhaili vähän muualla. Jas. Tää juoni vaikuttaa paljon mielenkiintoisemmalta. Moi, mites sokerista, jos menee liian jännittäväksi? No pääsittekö te messiin? Kuka siellä esiintyy? Joku spräkä tai joku sellainen. Mut kumminkin joku niin UG, että Sanni antaa respektiä, kun mä tiedän sen. Okei, no mitä me siellä tehdään? No, ei tulisi treffipaineet, jos olisi joku mukana. Mut voisi sit vinkata tietenkin, jos olette tielle. No, mitäs sanot? Autaaks hipsteri hädässä? Mun pitää varmaan tulla vahti, että kaksi ette keksi taas tai hullua. Eli tuutte? No sano vaan, että nähdään. Mä oon kysynyt vielä Sannilta. No, ala naputtelee. Sauna oli lämmin. Kiitti. Mikäs se oli? Yksi poika meidän koulusta pyysi mua huomen keikalle. Millainen poika? Vähän hassu. Halusit sä mennä? Joo, mitäköhän mä taas kuvittelin. Tuskin sä edes vielä ehtinyt lukea sun viestiä.
No näethän sä nyt itekin, että se on linjoilla. Kiva saada taas pakit. Mut ei, aina me voidaan ostaa sulle jopo. Pääst polkea sentään jotakin. No? Se suostu. Me haluttiin tulla yhdessä kertaa, että mä olisin valmis ottaa sen työn vastaan. Vai oot sä kerinyt antaa sen paikallekin toiselle? Ei. Enkä mä ois löytänytkään ketään parempaa, vaikka olisin etsinyt. Eli mä saan sen paikan. Tietty. Kiitos tuhannesti. Sä et tuu pettymään. Miten jos aloitatte ihan puhtaalta pöydältä? Tässä hätää puhdistuu. Alkuun tietty luet soppari ja laitat nimen alle. Sä saat muokata tästä paikasta sit just sellaisen kuin haluat. No musta tuntuu, että on kyllä hyvä tällaisena. Kiitos, että sä luotit muhun. No mä luotan meihin. Jos tää nyt on jonkinlainen kosto siitä, että mä muutin pois, niin kyllä tää nyt on vähän lapsellista puuhaa. Siis anteeksi mitä? No mitä muuta se on kuin kiusantekoa, että sä vaihdat yhden lehtijutun toiseen? Mä yritin vaan auttaa sua ja Joonatania. Okei, joo. Sä niinku varjelet meitä ylimääräiseltä julkisuudelta. Mutta eihän sellaista ole. Joonatan ei ilmeisesti ole kertonut sulle, mistä on kyse. Ai siitä, että sä kirjoitat mieluummin Moisesta kuin Torturista. Joonatan lupas selvittää sulle sen asian. Sä voit selittää siitä. Mun oli pakko saada jutun julkaiseminen estettyä. Koska Joonatan ei ole itse keksinyt torturia. Totta kai se on. Jonathan on tehnyt ihan järjettömän työn tämän firman eteen. No niin varmaan onkin. Mutta pelin ensimmäinen versio ei ole sen, vaan varastettu. Ai, mitäköhän Sanni tykkäisi, jos sä näkisit, että sä muutustat sen eläinystäviin? Sä oot täällä. Ja ei meistä tiedä, onko se kasvissyöjä. Niin kuin sä muistat, että se luulee, että sä oot. On niin hankala olla underground-tyyppi. Mä sanoin, että sun kannattaisi olla oma itses. No mä kuumiskin mokaan huomenna. En mä muista puolikaan siitä, millainen tosi hipsteri pitää olla. Se on helppoa. Tiukat pyysät, herkkä sielu. Ja kyllä mä katon sun perään. Meidän piti jäljittää mun isää. No, hoidetaan se eka. Ja jos se tutkija saa meitä, niin me saadaan teidän molempia systeemit kuntoon. Aletaanko sit vaikka selvittää sen Pekan sukunimeä? Mä olin just ehdottaa samaa. Missä Elias ja Miska on? Antaa poikien olla rauhassa. Varmaan tekee vaikka läksyjä siinä. Mä haluan pelaa niinkaan. No jos sä käyt kiltisti kysymässä, ehtisikö pojat leikkiä? No me nyt sitten. No se on ihan kiva, että pojalla on isoveli lähellä. Mikä leikki toi on? Sori, toivottavasti Oliver. Oi luoja. Mutta eikö Jiri käytännössä asu teillä?